Kun mä aloitin kasvimaan pitämisen ja tilan pitämisen tässä pihapiirissä, niin tässä oli pelkkä vasikkahaka. Se oli ihan semmoisella tallottu ja kasvillisuutta oli vaikka aivan hirvittävän vähän. Mä oon nyt reilun vuoden ajan oikeastaan raatanut, että mä saisin kasvimaan ja eläimiä ja haaveeni toteutettua. Ja nyt pikkuhiljaa alkaa tuntua siltä, että se todella toteutuu. Tsetsetset! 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 Voi te ette tiedä, mikä teitä odottaa. Tsetset! Ui! Tsetset! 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 Ruusu, tule! Ruusu! Ruusu! Ruusu, nyt mennään! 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 Sinä niin! Noin. Niin, siinä on nyt palkinto.
Se vaan tuntuu niin uskomattomalta, että mä oon melkein kaiken tän tehnyt yksin. Rakennusprojekteissa on mies ja lapset ollut apuna. Hirveen kiitollinen olo, kun ajattelee tätä vuotta. Ja ehkä sellainen olo, että kyllä loppujen lopuksi kannatti. Mä oon vähän ihmeissäni siitä, mitä kaikkea tässä vuoden aikana on tapahtunut ja mitä nyt alkaa näkyä, nämä työn tulokset. Katsotaan, miten tämä kasvukausi menee. Mukava, kun olit mukana. Moi moi!